Ja Hans, mitähän sitä metsästä teneen? Jotain kai sitä voisi. Tuuli on aika hyvä. Mä olen liittymässä sinne sun peliin nyt. No. Mä muuten aloitan ton kotialusta sille ykköslevusta. Aja. Kuulemat ja siihen, se oli hauskaa silloin. Jees, jees. On se mukava, kun asioita unlockkaantuu koko ajan ja niin. Silleen niin kuin tuntuu, että saavuttaa koko ajan jotakin. Kyllä, kyllä. Niin kun sanon kyllä, kyllä. Eikö se vähän niin kuin Mikin juttu? Kyllä niitä hyviä juttuja voi lainata, ei siinä mitään. Joo. Oikka, Jonne. Jonne taas tuli siinä. No se on mukava, että heti tyyppejä siinä. Joo, Jonne on meidän vakiomoderaattori. Jonne on äijä. Kello on nyt 14.50. Onko tää ihan ok, vapaanko mä aamu? Ihan mitä haluat? No mä tiedän ihan, miten sä haluat. Pitäisikö se panna vähän aikaisemmaksi? Mä oikein 9 laittaa. No siinä joskus 13 aikoja löytyy aika iso eläimiä. Niin. Tää on pahimmolle myöhän, se tulee kohta sitten pimeä, niin mä otetaan vähän taas. Aini, mä oon tallentaa mun pelisave nyt, mulla on... Voi kakkaa. No. Mä oon tallentaa mun pelisave, niin nyt tää aloitti ihan alusta tää. Pitääkö se erikseen tallentaa? Siis, joo, kun mulla ei ollut tuota Steam Cloudia päällä. Niin. Voi perjantai. Nyt kyllä ärsyttää. No ei kai se nyt niin vaikea tossa. Jonne on taas ollut kalalla. Se on kalalla oikein. Siellä. Se on oikein. Tänä mitään tapettavaa. Joo, tosiaan kattelin noita lentoohjaimia, jos sitä rupeis sijoittamaan. Sylettävää hintana 450 se lippulaivamalli olisi. Niin tipahti ensimmäinen eläin. Nyt ei pitäisi ainakaan kuulua tuon näppäimistä enää niin kovaa. Oi, kyllä se. Sitten pelissä häirittiin. Mikä sun nimi on? Ai niin, Japala. Oikein. Oh, mun kuulokin lähti just näin. Pitäisikö sitten, jos se on... Tää on ihan aina vaan täällä. Voi helkutti. Ja mullakaan ei oo sulle tota... Mä muistaakseni jätin, että mönkkäreitä voi käyttää, että voithan ajella. Joo, joo, mulla ei tuota ekaa taloa tää, niin... Hmm. Joo, ja mullakaan ei oo niitä... telttoja, niin mä voin auttaa kauheasti. Niin. Ei se mitään, kyllä mä ne kohta saan. Kato, siellä on elukoita.
Rooseveltteja. Onkohan ne kaikki naaraita? Flesh wound. Voi, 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 voi. Tää. Mulla kaatuu peli. Ha! Näköjään. Kaatuu peli? Joo. Voi jumala. Näköjään. Voi hitsi. Mikähän se nyt tuli? Tuu sit takas, niin jos juodataan keiviä tästä. Joo. No. Pitkästä aikaa. Mitä? Kaatu. No, ei onneksi koko kone vaan tuo peli. Jees. Mitenhän se noin? Mä en tiedä. Onko ne ruusiveltit oottamassa? Mä oon vielä siellä. Yes. Joo, ei se Jonne, kun mä striimaan periaatteessa vaan restriimiin. Restriim sitten jakaa sen kolme eri paikkaan, eli mun kone ei tiedä mitään siitä, että mä jaan useampaan paikkaan sitä materiaalia. Eli se kaatuminen niin kuin siitä ei pitäisi johtua. Ei. Mutta mistäpä näistä tietää. Tämmöistä se teki mulla, kun tuo 7,5 gigainen SSD-levy, kun se rupesi temppuilemaan tuossa, niin ei saanut jotakin tekstuuria vaikka ladattua näin ja sitten se kaato. Mutta katsotaan nyt ja toivotaan, että... Jos mun kuulokin lähti. No niin. Kone pysyy pystyssä, softa kaatu. Teipataanko se sitten koneeseen? Mut joo, harvoinhan tuo kaatuu, siis siinä mielessä pisteet tälle pelille, että ihan kohtuu vakaa. Harmi homma toki aina kippaa. Hokkileen mua päin saakeli. Joo, en ollut oottamassa ne ruuseveltit mua ennen täällä. Level up. No niin. No, näemme, että kohta musta ohi sitten. Ja takkaa oikein urakalla. Joo, en mä tiedä, taas vähän laiskuusiskin viittinyt laittaa. Mikä oli taas joku kerta? Kato, täällä on maksimipaino. Ei, vaitteille, oliko se 100 kiloa maksimipaino? Joo. No, eikä tää kuin 85. Look good. Miuta ei kiinnosta. Se lähtee heidän hevoon. Tuolla on Roosevelt. Kolmosen uras. Missä sä oot? Olet siellä. Voin mä hypätä toki lähemmäskin, jos
tarvitsisi, ei mitään hoiteita tarvitse. Tuuli vaan oli hyvä lähteä täältä tänne pohjoiseen. Olisivat niissä salkit, mutta... Mikä on ollutkaan nämä kaksi taloa tästä. Nelosen hirvi. Aha. Ei oo vasta hirvipilliä vielä. Mitä? Mikä paino? En minä tiedä. En sulla sitä painettua. En mä aatellu sitä. Siis kyllä se näytti sen, mutta en mä aatellu paljon sen. Joo. Kiire vaan päästä tuon tuulen kanssa nyt parempaan paikkaan. Tässä saattuu leveli nyt äkkiä täyteen, niin sen saa sen hirvipilli. Sittenhän tää hirveen metästys muuttuu heti paljon hauskemmaksi. Tulee vähän matkaa siihen 60 vuonna. Eikö hirvipilli ole saanut 3/5? Niin. Tota... Tulee matkaa 60. Niin, joo. Joo, mulla tulee vähän matka. No sulla on, joo. Mikäs tässä pelaillessa? Hitto se hirvi katos. Se hirvi katos, kun tuhka tuulee. Niin, se on Kalmalla se 24 tunnin striimi. Häh? Niin, se Kalma nyt pitää sen 24 tunnin striimi huomenna. Miksi? No, en minä tiedä. Saiko se joku sen paremman elki? Puhutko nyt tuosta Mahongista? Niin, eikö se joku jonne vaan sanoo, että pelaa huomenna Kalmaakaan, kun sillä on 24 tunnin striimi? En minä tiedä, kenellä se on, mutta Kalmasta tuo puhuu tuo jonne. Ei Kalma mitään semmoista. No en mä tiedä, kai ne. Jos sillä on joku kannatusstriimi. Niin. Eikö sillä ollut se muuttokin, että onko se nyt muutto ohi, niin on aikaa pelatakin. Mä kestin kanssa, että se olisi joskus kesäkuussa aikon. No joo, kesäkuuhan nyt itse asiassa tulee. Kesäkuu juurikin kuka. Näillä näppylöillä. Mä on kesäkuu, eikö rokki? Joo. Ei tosi hyvin. Mulla on ihan kouluakin, siis ennen kuin aika 9. Joo. Aika jees. Tuleeko hyvät numerot todistukseen? Eipä oikein. Ehkä jotain hyviä, mutta ei koskaan en panostanut kuten. Mikä on lempiaine? Matikka. Oho, yllättävä. Ja kemia. No on se yllättävä sekin. Niin. Tee eihän sitä tarvitse kaikista aina samoista tykkää. Niin. Totta. Kemiassa oli jotenkin ne moolimassojen laskennat sun muut, niin mä en niistä oikein innostunut. Mitkä? Moolimassoja ja muita laskia, niin... Ei oikein. Ei tullut vielä niitä oikein. No. Ehkä en suona sitten. Mikä oli sun lempiaine koulussa? Mikä oli sun lempiaine koulussa? Vaikea sanoa. Ehkä tekninen työ. Siis millä nimellä se nykyään onkaan. Ei silti tekninen kyllähän... Työ. ATK oli silloin joskus nimenä. Se oli ihan, kun tietokoneet oli vähän uudempia juttuja silloin. Mutta en mä tiedä sitä ihan perusaa. Ja mä en tiedä, en mä varmaan tykännyt oikeastaan mistä. Mä oon tieto. Se saattais olla. Juu. Mä tapoin just vaihtelin mun bovilla. Jonnella hyvä. Ensi vuonna alkaa teknisessä uistinten tekoon. Sehän on kyllä... Mä tein just vahvuu siellä. No, sehän on just niin täsmähommaa kalamiehelle. Joo, vahvuja on, mäkin olen tehnyt. No en mä kauheita määriä ole, mutta tehnyt kuitenkin. Ihan mukaan. Miten luokalla Jonne on muuta? Eikö se 13V ollut, että mikä se nyt sitten on?
menee 7 kai. Eiku, niin on riippuu, onko se 0,4 vai 0,5. Niin. Joku kai se on. Ihan jännä, että sulla on kaikki elukat siellä. Mä oon korkeamman levillä, mä en näe mitään. Joo, sit täällä oli 6 peuraa tuossa rivissä. Täällä ei näy mitään. Tuossa on seuraava, no tuo toinen peura taas. 0,4 kuulema. No ja siinä on okay, nelosen hirvi. Se menee 8. Eiks niin? Jos 0,3, mä oon 0,3, mä menen 9. 8. Yes. Siinä on se 0,4 hirvi. Tuppas 0,4 hirvi. Nelosen hirvi. 0,4 hirvi. Pahimmo oli kaukana, 70 metrissä, niin viitti tuolla ampua vielä tuolla jousella. Crossbowlla. Crossbow. Kun mullakin semmonen nykyään on. Voit ostaa ton. Eikö en mä ostakaan mitään. En osta mitään. Sehän pitää ruveta uusi Battlefieldikin ennakkotilaamaan kohta. Niin, vitonen. Vitonenhan tulee kans kohta. Niin, sepä justiin pitää alkaa ennakkotilaamaan. Pitäis oli 59... Saatte tuostaa se. Joo, totta kai pitää. Kyllä sitä on tullut ykköstä niin paljon pelattua, että ei tuo niin paljon huonompi voi olla, että sitä ei kannattaisi tilata. Totta. 59 normaalia, 79 oli se deluxe-versio, niin eiköhän sit varmaan se 79 pian laittaa. Kyllä. Mitä Jonne on mieltä Battlefieldeistä? Harmittaisiko jos ihan kauheasti, jos mä striimaisin uutta Battlefieldia? Sitten joskus. Ei mua ainakaan harmittais. Sitten tulee Black Ops 4 ja... Sitä mä en varmaan, mä en oikein oo tykännyt niistä. Sitten tulee Red Dead Redemption 2, niin tulee. No. Jos tiedät sen peli. Joo, niin. Varmaan itellä no Battlefield-sarja, se on sopivan realistista silleen se meno. Niin. Mitä vittu, tuo on kuin peuran gangbangi. Tuo on varmaan 10 peuraa, paljon tuo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 peuraa. No niin. Tuiskohan joku rare-eläin? Kaikki Black Day Day. Tulee jos tuolla ihan sikana peuroja. Mitä? Tuossa on... Tuolla on paljon hirmyitä. Sitä on ihan sikana eläimiä. Karhuki! 5 hirveä! Rupia harventaa. No juu. Kutsutaan sehän Bobi. Mä haluan tappaa niitä Bobilla, niin. Mäkin haaveilen tästä nelosen hirvestä tässä. Hirviä, älä tuu tänne, please. Älä tuu tänne, please. Nyt älä missään. Aika iso Black Tail. Oh shit, muuten. Iska ampuu piehä. Eikö se kannat? Ui, tänne tulee lauma vai Black Tail. Jes, tuu kannat tänne vaan. Tulkaa. Tulkaa tänne. Kis. Minä hitto on tää hirvilaukka. Se on tyhmä, kun ne tuntuu, että niinku, ne ei voi nähdä. Ne tuuli on just ihan eri suuntaan, ne ei voi haistaa, niin silti ne kuitenkin niin kuin koko ajan loittonee susta. Eli peli antaa niille vinkkiä, että hei, tuossa on joku, ja se ne jotenkin hitto mukaan vaistoo. Niin. Tää on vähän tympeä. Sitten niiden perässä saa satanaan juosta puolikarttaa, vaikka niille periaatteessa mitään syytä tietää, että mä oon täällä. Niin. Mut semmoista se on. Tänne Blackteri tuttu. Hyvä poika. Sieni! Mä mui ohi. Jumalauta. Nyt mä ammun.
Tie tipahti. Kasparikin siellä. No niin, voi Kaspari. Joo, kyllä sitä on päfää tullut Kasparin kanssa melkoisesti hakattua. Oho, tuo on aika iso muusa, mitä ei ole. No se muusa, mutta saakin iso. Sehän on Jonnillakin se tietokoneen hankinta syksyllä, kun vähän näin suunnitellut. Myytty sen veneen ja rupeat pelaamaan koko talven, niin ruvetaan päfää iskeä porukalla. Mä en ole voittelin bakteelien perää. Ui saakeli. Hei, mä sain 23 polymertipit. No niin. Jees, jees. Mä luovutan tän hirveen kanssa kohta. En ole mitään järkeä, että mä saan sitä kiinni. Pitäis vettää Silver Surferilla vaan. Mä vedän itse täällä. Okei, mä en saa kiinni tuota. Tää on niinku ihan pöliä. Se nyt tuossa vieressä. Eikä, tuo väärä elukka. Joo, joo. Älä mene sinne puun taakse, hei. Vempi homma. Mä oon ampuussut. Mehän voitais käydä huomenna vaikka porukalla sillä SPC tai jotakin. Ihme peura. Siinä. Minä en hirveän jäljen katas. Nyt meni Silver Surffaukseksi. Niin meni mullakin. Koko striimi nauraa taas. Mihin helven... Sori. Mihin kummaan ne jalat jäljen meni? Tuolla on jälkeen. Jos ne nauraa sun, niin sanoo niin, että aika naurako. Mä oon tämmönen kaikki erilainen. Kaikki luomat ongelmat. Joo. No ei vitsi, vitsi. Mä emme tiiii. Nää menee. Tehdäänkö joku haaste, että sä vedät 338 ja kumpi saa isomman vaihteen? Tehdäänkö joku haaste nyt? Ei mulla oo 338 kannassa, ei mulla oo ku... 22 crossbow, se rekurvejousi ja 4-0 piss. Vedetäänkö sitten joku haaste? Muuten otetaan 243. Hei, mikä menee kojootti? Vitosan kojootti. No niin. En mä viitsi sitä tappaa, se kasvaa. Eikö vitonen ihan aika hyvä? Eikä oo. Onhan se. Jos ysi on maksi. Totta kai, mutta onhan se hyvä. Niin on se. En mä sanokaan, että se mikään ultimaattisen... Upea on, mutta se hyvä. Mihin se räkit meni? He puku tulee mua vastaan, hei. Ammuu sit purua. Pysy paikalla. Pujan! Minkä verran se nostaa päätä? No kohtaan tonnekin. 512 megabittiä ramia. Oi, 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 komiasti tippu. On tää crossbow, tuo 600 grammanen boltti, niin hyvä hirvikin tippuu kerrallani. Kyllä siellä on hirvi, mutta mä en tiedä, onko se integrity. On, 100. Okei. Okay. Tuli hieno. No ei se ollut kuin 866, mutta silti. 666. Siis mun peura on nukkumassa. Tarjoa sille tyynyä. Resin-testi. Mä menen toista aina polymertiin. Mutta mikä sun mielipide on kahvista? En juo, enkä ymmärrä. Niin, en mä tiiä. No, siis en juo itse siis teetä, jos jotakin lämmintä pitää juoa, mutta hyvin harvoin juon. Joo. Mä astin polymer-tippeen vähän pikkusen.
Niin. On vähän liikaa. 200 panosta melkein. No ei, voisi olla 50 panosta. Tää taitti seuraavia peuroja kuulee. Vieläkin flunssaa, kauan tää flunssaa kestää? Sulla on kyllä kestänyt kauan. No, tästä on allergia, kato kun mä oon no niin. Siitepölyllä allergina, tää on aika paljon siitepölyä. Varmaan sun on vähän yhdistelmä. Tukkosuutta. Ei oo ei tiippa tapa. Ämpäriin ei huku. Kolmas on white, ei black. Siihen tipahti white blacktaili kolmonen. Ei tiippa tapa. Ämpäriin ei huku. Mitä? Tuo on vitsisti black. Oh my lord. Oho, yksi YouTubetta oli päässyt kokeilemaan niitä Kanadan hanhia. Oikeesti? Tähän on, mäkin kuulin. No Jonne, kun se nyt sanoo siitä joskus aikaisemmin, että se on tulossa. Hyvä lappi. 88. No sehän on kiva. Siis miten se oli päässyt? Siis miten se pääsi? No voihan se tuntee noita kehittäjiä ja sitten ne on sille antanut mahdollisuuden tästä ikäyttäen. Totta. Pitää niin tuntea, niin verkostoitua. Miten sä sanoi niistä juutbatteja? En tiedä, Jonne, kerropa meille, mitkä oli fiilikset. Vai onko Jonnekin vaan tietää, että joku on testannut se, että tietääkö se, mitä se oli mieltä. Oh, kohta se kertoo. Saat 2-4-3 hirviä. No ei minä tiedä. Hän joutuu varmaan nakuttaa muutaman kerran. Ei, jos saa mut selkärankaa polymertipeenä. Kyllä se varmaan... No niin, se on mahdollista, mutta se on varmaan aika tarkka se kohta, mihin pitää asua. No just seisos mennä siitä selkärankan välistä. Ja saako? Kyllä se varmaan. Kai se hit-rekisteri siitä. Ei tiippa tapa. Oi, iso blacktail, mitä vitsiä, se on iso. Vaan se lähti karkuun. Sitten tiedätkö, kun valiokunnan ihmettä, kun ihminen niin sitten nostaa sitä. Ja kiva sillä. No eläimet siis. Oi, oi, oi. Kuinka paljon fiimeili tossa. Pitäisikö ampua toinenkin? Mihin mä osuin tällä boltilla? Musta tuntuu, että mä mun kuonoa sitä ja kuolihan tuolla. Mä sain nelosen blacktailin. 79. Mä tai kakkosen black... Mä oon väärää. No voi. No niin, siinä meni. Tulee haulikko, hanhipilli, makuusuoja ja ne hanhet. Mitä? Ihan kiva. Siis ominaisuuksia lisää muuten. Milla? En mä siitä tiedä. Tarina ei vielä kerro. Kai Jonne meille se vielä kertoo, jos tietää. Niin. Niin. Niitä hanhi olisi kiva, kun mennä sitten metsästää. Pidetäänkö hanhimetsästysstriimi? No, miksei. Joo, se onkin hyvä idea. Hirvi. Se oli muuten se partaveikulla vähän outo. Se King of the Killikö, se säilyy sen kuukauden ajan vaan se tota... Sulla se status. Mä olisin luullut, että sinne kertyy, että... Et se on silleen vähän niinku kunniajäsenyys vähän niinku aina tai sen väri siinä nimessä. Aa, se tähteekö oikeesti? Joo joo, mulla oli ihan tavallinen väri itellä takaisin siinä.
Joku iso white, nelonen white tailit sua ammuisi nyt. Oli vähän silleen tylsä. Tipahtiks se? Ei se voinut tippua, ei se voinut. Joo, ei se tehdykään niin. Se on pleikka kauppaan, mars mars. Tuskin niitä käytet, eikö niitä käytettynä saa? Vai pitääkö sulla se pro-versio? Eikö joku sanonut, että sillä oli tota ylimääräisenä se normi? En mä sosunut siihen. En mä sosunut siihen. Oikeeta puhetta. Kakko sun white, eli olis tuolla, pitäisikö ottaa goldi, ilman goldi. Pitäisikö ottaa ilman goldi. Mm-hmm. Mä osun siihen, mitä? Mä osun siihen. Oo, tää hirveä on mulla vähän vitsi, mitä semmonen se oli. Mitä ei tiippa tapaa. Pasta. Pasta. Mm. Itse mihin marario. Oli vähän huonosti ammuttu. On vital, bleed rate low. Joo. Jonne tekee täällä meille taktiikoita jo. Toinen menee toiselle puolelle jokea ja pistolla kato säikäyttää ne liikkeelle ja toinen sitten napsii ne siinä. Joo, se on hyvä idea. Siellä on min hirvi. Se vähän juoksi. Hirvi nimeltä Mika. Mikä se on? Oikeesti joku semmonen. En mä tiedä. Joo, se on totta. Mä en ole yhtään keksinyt käyttöä vielä sille haulikolle. Varsinkin nyt, kun sen 2-2 sai Mikiltä, niin... Tuossa on 2 white, eli jos mä napsin sitä vaan. Tuosta... Noin! Tipahti. Ja mihin mä osuin sitä? Uppernet Java. 6-6.
Mutta hyvä skoreiksi, niin... Mhm. Mun rokkaisin 2-2-3. Mitäs mulla on 1-1-9, 1-2-2 tarvis, 3 tonnia vielä, niin saa pääsee levulille 35. Niin, no joo, ihan ne vinkkaat, että kannattaa pumppuhaulikkoa ruveta kerran ihan skorea, eihän mulla ole mitään haulikkoskorea vielä. No mitä hittoa silläkään ampuu, niitä jäniksiä, niitäkään tahon ikinä nähdä, kun niitä lähtee metästään. Et varmaan niillä pörtsoteilla, vaan mitkä hitothan ne ensimmäiset haulit on, niille varmaan saa mitään hengiltä. Karhuusossa. No karhua ei olekaan vähän aikaan tullut ammuttua. Joo. Tuossa sun vaihtaa, ei tullut saakeli ukkoa ukkona. Täältä sataa vaan vettä. Hä? Masentava keli, sataa vaan vettä. Niin täälläkin. Sataa ukkosta. Niin siis meinaat pelissä vai siellä? Pelissä. Joo. Kyllä. Jees. Se on semmoinen karusti. Onnekin se lähti vetää. Kauheasti naaras hirviä vaan. Täällä löytyy se asia sikan uron. No siinä olisi varmaan nelosen uras. Onko silleen, että pienempi levu niin paljon tuuri? No joo. Thank you.
Kerran juoksiko se tänne toiselle puolelle? No tullaan tappamaan sut, kun kerta huuat. Missä piilossa sitä sitten? On seuraavassa mukaan tuo female voi... Voi vittu. Kaju. Tuleeko tähän surffaukseen nyt sitten loppu seuraavassa päivityksessä? Niin, toivottavasti. Sitten mä itsekin toivon, koska mä tai helppo fiksaa, kirjoit vaan sinne koodi, että if control plus scope. No joo. Disable fast walk. Else if. Crouch plus scope. Sitten en mä tiedä, mitä on siinä. Mä hyppisin. Se pitää panna sillä tavalla, että jos se havaittee sen, niin jokaisesta metristä, kun nämä liuut, niin se ottaa yhden levelin sulta pois ukolta. Se olisi hyvä. Se on aika hyvä. Vittu, älä kadu uudessa. Älä kadu uudessa. Mä lopetan tämän glitchin käytön ihan saman tien. Tuli jo ihan tänne kartaan yläosaan, ettei ole mitään. Tuu täällä, missä mä olen. Sielläkö on actionia? Joo, tää on 4 peuraa, tuo vastaan on 3 hirveä. Sit siitä vaan alas, niin siellä pitäisi löytyä kivasti. Niin hiiri, vaan hirmatto. Hirmatto. Juu, koska en mä tiedä, mä jaksa tätä. Ei oo. Ei oo.
Uskot sä muuten planeetta X:ään? Mikä se on? Se on se, mikä pitäisi iskeä joku vuosi tänne maahan. No ei varmaan me olla näkemässä semmoista. No ei. Ei varmaan tuu. Ihan lähiaikana tapahtuu. No ei. Ja muutenkin vähän epätodennäköistä, että planeetta kiertää semmoisella radalla, että se niinku törmäisi yhtäkkiä meihin. Kyllähän ne on kometoja ja asteroideja. Totta. Vedät sieltä kalliota alas. No kattelin, tuossa oli jotakin tässä alempana peuroja. Ykkösen naarttuja nyt kyllä. Laitetaan jouskarille sinne. Mennäisikö sinne? Ei oo kuulunut mitään. No vaikka koitan kiusata sua. Oho. Täällä on ihan vieressä. Ammuttavaa oikein. 700 metriä melkein. Se on jännä, sinä näyt siellä. 666 metriä. Näetkö mut? Näin. Pysypä paikalla, mä oon katon, näetkö sut. Mäkin näen sut siellä. No niin, mä vaan mun nuoleen sinne päin. No, tulee perille, milloin tulee. Katsotaan, osuus mun luoti sinne asti. No se voi osuakin. Aamu pois. Joskinpa siihen kuolee. Ei, kokeillaan. Tuliko sinne? En ainakaan hoksaa, että olisi kuulunut. Tuli. Se tuli ihan vierään. Se tuli ihan tuohon jalkojen juureen. Olisiko suhun täällä? Katsotaan, pysy paikalla. Näet mua ammu. Tuli se tuohon viereen jonne. Eikä periaatteessa jos ne elukat näkyis kaukaa, niin tota... No, lopetapa nyt. Eikö se hermat? Niin, ei, kun mä voin, että jos tosiaan te elukat näkyis johonkin 600-700 metriä, niin niitähän voisi ampua. Kertaan näköjään luoti piirtyy ja menee ihan... No juu. ...perille asti. Ja laukausääntä ei toki kuulunut kanskaan. Kun se luoti menee sun päähän silleen. Pistä katumaan mua nyt, mä sun kanssa pelaan täällä. Joo, se oli vitsi, nyt mä lopetan. Katsotaanpa, onko täällä elukoita. Ei tuossa ole mun vieressä peura, eikä se säikäät. Ammu tässä pois sitten. Se tipahti siihen. Kuka jousi siinä katsotaan? Tuliko jousi? Ei. Eikä tarvikkaan tulla. Hei. Katos, siellä on karhu. Karhu. Joo, karhu. Mikä hiiri voitte sulla? Mikä? Mikä hiiri sulla on? Mä et hoksaa vieläkään. Mikä hiiri sulla on? Hiiri? No oli niin outo kysymys. Tuo Cooler Masterin Xornet. Ei varmaan sano tai sanooko mitään. Siis se on, tää on vanha hiiri, mutta tää on semmonen... Mä en tykkää kämmenotteella ottaa hiirestä kiinni, vaan mä sormen päillä käytän tätä. Niin tää on tämmönen pienempi. Sain joskus messuilta. Oho, mä voin susta tässä olla 28 päästä. 188. No. Tarpeeksi paina. Blacktail 95 kilon. Sehän on fulli. Tähän pitäisi laittaa jäljestää. Heippa karhu, ei kiinnosta. Ei tarttu. Mä tapoistun.
nelosen vai Blacktailin? Just now vielä nää droppingsitkin. Perhana, millä Blacktailia saa ampua? Blacktailia saa ampua 420. Ei saisi Boltilla ampua, 300 pitää ampua. Mun pärää varmaan kohta nukkumaan. Joo. Koska mulla on kasinaalu. Olis kelloa? Ei se paljon. Ei se olis 10. Älähän glitchillä hakemaan tätä elukkaa, ei tosta tuu sitä hiipimisestä kyllä mitään. Kiva, mä ammuin just nelos Goldin Blacktailin. Ihan nice. Miksi näkyy pippeli? Miksi? No se on anatomisesti aito ja korrekti. Niin on. Skoldi, 881, oho. Ja hyvä. Oli se jees, tonne tuli rahaa kiekkö. Mikä se semmonen on? Joku raivos. Tää on kojotti juoksente. Kolmosen kojotti, kiinnosta. Perhana, kun se vaihtui, niin kojotin jääkin. Glitchillä mä metsästän. Tahdon saada suuren. Puristit ei tykkää ollenkaan. Ei mitään kuha. Lyriikoita virittelen. Ei emme. Minne tää varppaa tästä tää jälki? Tulinko mä täältä? Missä sä menet? Mä osaan tarkemmin sanoa, että sä nyt kohti etelää painetaan 95 Blacktailin perässä. Joka juoksee koko ajan tuulen suunnassa. Joo, se on maxpain. Tosi hankala jäljittää vasta. Minne hittoon ne jäljet menneet? No, vieressäkö mä menin? Mä tietenkin. Joo. Mä surffaan täällä pitkin vuorinteitä ja koitan löytää jälkiä. Oikeesti? Mm.
Nyt löytyy taas yhdet jäljet. Mä kyllä ymmärrän, miten tuo elukas mua pääsee koko ajan karkuun, mutta... Mitä? Mitä? Miten mä en saa kiinni sitä? Miksi? En mäkään tiedä. Sitä mä ihmettelen. No joo. Se on vielä trotti ja meikä vetää täydellä surfilla peräänsä täällä. Ja taas tuli level up. Level up hackit. Kappa. Jotakin tähän on tehty, kun mä en tosiaan näe sitä millään täällä, vaikka mä vähän menemään. Joo, se peura surffaa kans. Siinähän se olisikin pelintekijöiltä niin kuin paras haahaa, että meidät surffilla perässä, niin elukka pistää kans. Juu. Hoverit käyttöön. Siinä se on. Perhana. Olettaisi, että tuo on se, minkä mä jää ihmettelemään. Ammun oletuksen mukaisesti. Mikä hitto mun päälle juoksi? Toivottavasti se oli tämä, ettei tarvitse juosta enemmän. Tuli vaan uros, joka oli niska niinku muhun päin. Ammutaan pois. 954. Oho. Ei paha. Diamondi. Niin muuten onkin. En mä se oksannut. Joo, ei sitä näköjään ajattele ihan kaikkea. Mut kuitenkin mikä se... Mikä oli? Tä? Mikä leveli se oli? Vitonen. Blacktail vai? Joo. Ah. 300 sella... Niin, niskan läpi ja leuka paskaksi. Kiitti Jonne. Tietenkin vähän nyt latistaa se, kun surffaamalla tuli haettua tää, mutta tota... Tuli se kuitenkin löydettyä se eläin ja... Et sinänsä niin... Munkki oli kohdalla. En mä osaa samalla tavalla nyt tosta innostua. Ja sitten tuli mieleen, että mä en tosta ottanut screenshottia, mutta no... Saahan se otettua striimistä. Niin, ihan hyvä paikkahan tää oli. Kiva kun pyysit. Ai mitä? Että kiva paikka. Kiitoksia kun pyysit tänne tulemaan sieltä joen rannalta. Onko sä paljon eläimiä? Ei siis, tulihan tää vitonen tästä. Niin no joo itse asiassa. Ole hyvä. En mä tiedä muuten. Siis jäniksiäkin oli tuossa, mutta justiin taas niinku väärään aikaan. Silloin kun niille teet paskaakaan, niin niitä juoksee suoraan, niin oikeasti juoksi niin kuin kohti naamaa ihan niin kuin siinä. Nyt kun mä lähden etsimään niitä, niin noinkohan tästä löytyy. Pelaatkaa Trial Fusionia. Mikä? No minä en tiedä, kai se on niitä... Onko se suomalaisen pelitalon se mopo kautta Trialin peli? Hypitään isoista hyppyreistä ja tehdään voltteja. Ja... Oho! Se on piru vanha. Se on vanha peli. Mediumi. Mediumitin 23. Onko se normaalia? Mä asun selkärankaan, niin siksi. Niin joo.
nyt sanoa, että mä en saa tuota muuseja, älä saa kiiessaan. 425. Kuikkilla oli 55. Selkäranka osu. Kaiken maailman kojotitkin huutelee tuolla. Ilja kadu. Käy. This bear is a retard. Tuo olisi body vankemmin, ei mennä sinne tukaan. Kun ei jaksa, mä en ainakaan jaksa se ylimääräistä. Kyllä nuo jänikset sais kyllä jättää enemmän jälkiä. Niin totta. Sen pointtina se, että ne on niin hentoisia eläimiä, ne ei oikeastikaan jätä kauhean näkyviä jälkiä, mutta kyllä te kai tämmönen pro-trackeri pitäisi nähdä niitä enemmän. Niin. Monta levelpia mä oon saanut tässä. Kolme level upia. Ei huono, ei huono. Miss on puput, miss on puput. Nyt tarvitsis pupulaa. Just semmoista pusikkoa, missä olettaa sitä niitä ois vaan. Ei mitä vaan ne. Niin vois mennä. Feels so rummy bunnies. Mitä? Missäs on bubuseni? Mä harrastan, kun mä oon nyt ykkösen, kun silti tuo on niin... Siis tuo... Jaksu. Oho, joku mun kaveri, kun Farex oli sanonut. Nelosen ruusevelti. Onko? Oh, haluatko näitä tulla hakemaan sen? Ei, palo siellä. Ne on Kitlasan päässä. Pitääkö tuon lähteä yrittämään? Surffaamallahan tonne kyllä pääsee vaivattomasti. En mä vitti. Mä varmaan lähden kohta. Pelataanko sitten vaikka huomenna tai yli huomenna tai niin? Joo, siis eiköhän sitä taas pyritä pelaamaan vähän joka päivä. Nyt kun säkin oot innostunut taas pelaamaan, niin suuremmalla syyllä. Aa, niin. Eikö se ole kivaa siinä? Aitpä pelataan. Niin, eikö siis, kyllä mä haluan sulle voin seuraksi lähteä, kun kerta innostuit taas pelaamaan, että enää vähän aikaa joo, pelannut. Joo, mä otin taas tähän Roadto 60 väliin. Oli ihan ekan kerran. Se on tosi hauskaa. Mut ei tullu yhtäkään diamondia. Se kyllä vähän harmitti siinä, mutta...
No jos ehkä nyt tulisi tähän mun dekuun verran nyt tämän ruvattu puskuttaa väliin. Hei tota, käykö hakitys jatketa huomioon? No eikö se Jonne, eikö piäkki tulla huomenna pelaamaan pulseja? Jonnelta kysyn mielipiettä, että eikö piäkki saa pulseja huomenna pelaamaan. Nyt sanoo, että kyllä. Onko muija? Jonne on kyllä ihan ok. Onko se muija? Ei tiedä. No joo. No todennäköisyydet nyt sotii ehkä tätä arvailua vastaan, mutta tota, vähän se yllättää. Joo, pullo se kehiin. Kyllä nää saat kannatusta. Joo, no voit huomenna tuota vaikka tos on, että sä puhutat sulle käy. Ei, mä pitää katsoa, mutta kyllähän sitä sinne yleensä 8-9 haarukossa. Niin. Joo, huono on kumminkin vikapäivä koulu, niin kyllä se kunniaksi pitää vähän pelata. Kyllä. Oho, mikä toi oli? Varmin tumpi. Mikä tuolla menee? Miten mä enää puhut noin pitkällä? Mitä ihmettä? Joo, tota, mä otan vielä tämän kukun, niin sit mä lähden nukkumaan. No. Ja sieltä. Sitä mä just, että käykö mulle taas tää munkki? Eli nyt mulla on Rooseveltti tässä tähtäimessä, niin täällä on kohta jäniksiä mun vieressä vipeltää taas. Sitä on ihan uskomatonta. Voi olla, osuus on sen. Joo, kyllä. Täällä on vaan jäniksiä nyt mun ympärillä taas. 4-5 kiloa, niin sehän voisi olla ihan 24-5 kiloa. Oho, joo, aika hyviä. Joo. Jees, mä lähden nyt varmaan. No niin, okei, katsellaan huomenna lisää. Jep, no laita vaikka viesti, tai mä laitan viesti, kun sä oot onlineissa vaikka. Jup. Jup, moro. No niin, moi moi. Juoksijahan siitä tuli. Pitääkö se käy kattoa? Sehän mä mukaan osuin. Flesh wound. Se meni sitten juoksuhommiksi. Tokin surffaamalla olisit sinä nytkin jo perillä. Päästäänkö me kolkkaamaan sitä? Ja mä toivon, että tää ees tippus. Pääsepä vähän vähemmällä. Jään tää kyllä tiputa vertakaan juuri. Mm.
No ei tää tuu kuolemaan. Jatketaan pikkupätkä vielä. Saa tippunut prosentti. Moikka kalakoukku. Jonne just mainosti tuossa kalan saaliita. Mites kalakoukulla menee? Onko lykästänyt? Siis oikeesti kuoleeko tää eluksi? Siellä se on. Ei ois uskonut. No ei ois uskonut, että se kuolee. Kyllä paljon huono ammattilauka. Tähän nyt koko vesistöä tyhjennä kuitenkaan yksi, et jätähän muillekin. Pistävät vielä rajoituksia, kun tommosia saaliita veteilee. Oho, toinen. Olisiko tässä... Tämä nyt samaa voi olla. Hi the beast. It's the beast. Tracking a max level black deer. Or deciding if I should find and follow him. Joo, se on muuten Jonne ihan totta. Ehkä tää on ehkä träkkäämisen arvoinen. Let's go and find him. Just now. Mitä hittoa? Tää pyrii ympyrää. What? What kind of sorcery is this? Ja tuolla.
So, the Beast Man, are you a gamer? A hunter? Do you play this game? Vielä ollaan jäljillä. Kyllä se siitä. Siinä se on. Onko mä oikein, että se oli musta se turkki? Oli se kyllä jotenkin niin ouon sävyinen. Mikä siinä oli matka? Please. 20 metriä. Tää kun perään taas. Oli siinä kyllä niin paljon risujakin, että suuri mahdollisuus ampua ohi. Tai nuoli osuu oksa. Se kuusi, mikä alla oli, niin siitä ei tullut tota... Ei tullut viivaa ollenkaan, että tota... Se olisi suojannut mut kunnolla.
vaan hukkaisi. Siellä on ainakin tuo naaras. No jäljet, kyllä se tänne suuntaan tuli. Kärsimättömyys. Tässä olisi hyvä väijö. Mikä näistä eläimistä on, mikä on chamberilla? Nyt onneksi sinä. Hide it on the rocks. Fancy some hunting. Trying to track down a full-weight, max-weight blacktail. This is wrong animal. I don't need you. Go away.
Where did he go? Trying to. The thing in question this time is a black-tailed deer. But for some reason I keep losing his tracks. He came this way, but where did he go next? You go back up. Damn. I lost him. Damn. That's the female, second female. Okay. Are you there? Parts. Oliko painoinen blacktaili tässä vaan? Se ei anna kiinni. Paitsi nelonen, mutta kun me kiinnostaa tuo. Perhaan, seuraanko mä nyt sitä? Vähän veikkaa, että tosta tuli väärästä jutusta nyt nuo. Siellä painaa puskan seas viila. Kummasta tuli se nelonen? Joutu hukkaan, hemmetti. Taas jälkeen mukaan se painaa tonne ylöspäin. Veikkaa, että nyt me seurataan taas sitten vanhoja jälkiä, mutta seurataan. Joo, te ootte te. Hemmetin. Eikö se sitten tyytyä siihen hiton neloseen?
Olit sillä mä surfailen. Joku täältä löydetään, mutta mikä? Sitten pitää olla tämmöisiä pyheikössä aina. Siinä on se nelonen. Siinä on se vito. Tässä voisi olla jopa munkkia. Olisi vaan joku vähän tykimpi ase. Sillä kevyemmällä crossbow boltilla tuo 50 metriäkin on melkoinen matka. Tässä välissä olin näköiselle mennyt. Perse! Se pitää aina päältä juosta. Minne te nyt luulette olevanne minä? Tuulen suunta vaan nyt huolettaa, ettei ne pääse tuohon viereen tulemaan.
Lähtikö ne mukaan etenee tästä? Tuon takia se on tympää aina lähteä liikkumaan, kun ettei niitä hetkeen näe, niin sitten ne vaan helposti katua. No kun ne what the fuck it ja jatkoat matkaa. Itse näyttää käynyt. Vaan tänne. Rohkeasti vaan. Ja jännä, että ne kiertää sinne, missä mä hetki sitten olin. Nelonen tulee tänne ihmettelemään. Viisaakeli. Kumpi tuo? Kuinka väärään aikaan sitä voi lähteä liikkeelle? Ja vielä sitten sekoilla nappuloissakin. Tää etumainenhan on se oikea. Perse! Nyt oli hyvä esimerkki, kuinka sitä voi sössiä. Siis jos ne olisi lähtenyt liikkeelle, niin se olisi kävellyt suoraan syliin. Nyt vähän sylät. Ai, tästä on tyhmä. No, tuossa naaras. Lähtiköhän se tuon toisen mukaan. Uusiksi. Persjentti.
Minne hitto ne eleet katos? Ennen sitä kun trackkään, niin jossain vaiheessa se usko vaan niin kuin loppuu, että ei täällä voi. Näinpä. Sitten kun vaan jatkaa, niin... Löytyy yllättävästä paikasta. Mutta minne hittos on tästä mennyt? Juoksuttaa. Mulla on ihan samalla paikoilla, missä me oltiin sitten, kun aloitettiin tää juokseminen. Joo, ja sitten mä seuraan vielä vääriä jälkeen. Nice. Ja samaa, mikä täällä on, mä kaajasin. Se vaan se mulla on crossbowihin tullut 3-600 gramman poltit. No hyvä, että tuli tuo, mutta oot sä välissä.
Sit kasvataan. Max painainen. Tosen Black. No pitää se ollakin. Luoja, kun tuli ammuttua, miten sattuu. Miten tuo on mahdollista, että sitä ampuu noin päin helvettiin. Sä käti itekin. Suuntaan se juoksi.
mä nyppiin, että kun on puhisen yhden kudin. Ei tommoista pitäisi tehdä. Taas hukkaan meni. Käympä hakemassa puset pataseen. Mä otan 2-2 vaan, on niin kiva.
Juuri kojootti kiinnostaa. Tästä olisi aika hauskaa kuulostella ja ihmetellä. Kolmosen jänis vaan vielä saamatta. Tämä on sen Blacktail nyt vähän harmittaa. Että minne se joutui.
Itse tarvittaako se Blacktail niin paljon, että sen perään vielä kanssa elää. Joo, mitä ajoit, mitä jälkeä pääsi seurata. Nyt sai ihan ok pisteet tullut nämä kerättyä kuitenkin. Tulisikohan se vielä takas?
Kuka se on tuonne juosta? Turhaa kai täällä painaa perässä, kun ei se voida enää vertakaan. Olokot. Puhastaan, kun sitä pitäisi ampua. Kai sitä pitäisi. Tulisiko sitä? Samahan se on tietenkin pois, ettei vahingossakaan konsekutiivet tuota osumaan. Ei se ilmeisesti halua tulla ammuttavaksi. Vaan sitten tulos. Oh, siinähän se on.
huono oli se kaasu. Joo, se osui sentään. Flesh wound vai? Taas mennään. Tiesin tämmöstä paikasta löytää. Tuolla on kyllä jäljet, mutta veikkaan sitten on ne viimeiset, edelliset jäljet, kun se nousi täältä ylös. Tai sitten ei. No, mutta jospa se nyt kuolis. Ja lopetti taas vuotamisessa. Ehkä lopetti. Tää.